Okei, moikka YouTube, tänään kuvataan uusi futis challenge. Me ollaan silleen, että me mennään tähän kohin johonkin. Sitten 5 vetoa, kumpi saa enemmän tästä näette, se on aika vaikeeta. Niin mennään haasteeseen. Elikkäs nyt me aloitetaan tää haaste. Nyt sä voit aloittaa vaikka. 5 vetoa putkeen. Joo, 5 vetoa putkeen, kumpi saa enemmän. Jos kumpikaan ei saa, niin sitten vielä lisää 3. Rapounalla. Okei, ei toiminutkaan. Tää on vaan niin tuulipeli, että meneekö. No Esim. vaikka toikin, se meni ihan toille. Mitä? No niin, 4 veto. Ei, pikaveto. Eikö mene yhtään? Nyt olisi pakko nähdä. Ei! Lähettekö te popottaa sisäkohan? Okei, elikkä nyt Niilo sai 0. Nyt on mun vuoro. Nyt tarvitaan 1 maali. Ei hitsi, me taas tuohon ylös. Tää on ihan sika vaikeeta. Et sä voittaa. Nyt testaa Ramonalla. Paras. Onks tää 4 veto? Joo, 4. Lasuri. Ei. Okei, vikaveto. Nyt on pakko mennä, jos haluat voittaa. Ei mene. Se veto ei mennyt. Nyt me otetaan silleen, että kumpikin ottaa 3 lisävetoa. Ja kuka tekee enemmän niistä. Nyt alkaa meidän 3 lisävetoa. Nyt vedetään tuohon uudestaan. Kumpi tekee näistä enemmän, voittaa. Okei, nyt on vuoro. Ei laita putkeen. Vedetään vaan vuorottelua. Oi! Ja se kummalla on käynyt lähempänä nämä vedot, niin voittaa. Jos ei yhdistää. Ja sit muuten häviää ja joutuu mennä roikkumaan tuohon ylänurkkaan. maaliin ja sitä koittaa osua. Joo. Tästä kuinka lähellä? Ja me keksitään vaan jos jotenkin päästänemme ja... Mulla on mennyt ehkä vähän lähemmäs. Joo. Kuinka mennä nyt on täällä? Vikat. Okei, sä ehkä taisit häviä. Mä taisin hävitä. No niin, sit mennään. Aika varmasti. Vedä Ampumaan. kuitenkin vika. No okei, mä menen. Vedä vika, että katsotaan, että teekö sä. Okei, nyt tää kisa oli niinku tässä, mä hävisin. Mut katsotaan vielä, että kumpi saa vielä kerran. Nyt tää ei enää lasketa kisaa. Mä hävisin, mutta me vaan koitetaan saada tonne, koska aina me ei oo pakko saada tähän yksi tähän kisaan. Ei! Tää tuntuu ihan... Nyt vikasvedot sit mennään ampumaan yhdessä. Joo. Nyt se rabouni toimii. Eikä nyt mä joudun... Ei, toi meni melkein. Joo. Ei tohon voi osua. Ei tonne nyt vaan mene. Mutta selvästi Niilolla oli lähempänä kaikki vedos. Elikkäs nyt mä joudun ylänurkkaan roikkumaan ja sitten tulee palloja. Elikkäs jos te et vielä oo tajunnut mikä tää häviäjän palkinto on, että ei kuuluu käsivoimat, jos sitten tulee palloja päin. Niin. Ei oo crossbar challenge. Kattokaa kuinka pitkään mä oon roikkunut. Se voit tulla alas. Joo. Tää on kyllä aika... Mulla on vielä 3 vetoa. 3 vetoa vielä. Tässä nyt edes 1 osuu. Niin pitää. Ei. Mä ehkä vähän veisin. Ai. Vielä 2. 4 veto.
Pikaveto, älä osu. Yes! Tällainen oli tää video. Ja laittakaa kommentteihin, että pitäisikö meidän tää yhteiskanava, koska me ollaan aika monessa oltu. Niin tämmönen oli tää video. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!